Joo, lähdettiin tässä vielä hiippailemaan tänne. Saatiin huilattua tuossa hotellissa. Ja... sitten silleen ollaan täällä kirkon juurella. Täältä on pirummaiset nämä korkeuserot. Voin kuvitella, että talvella tää on aivan kauheeta varmaan tästä mennä, kun on liukasta siinä. Ja tuolla ylhäällä, jos se näkyy, tuo torni tuolta, niin siinä on tavoite. Siinä on tavoite, että sinne kiivetään tuonne ylös. Siinä. Ja heti aamusta lähdetään kiipeämään, kun ollaan aamupalalla käyty, niin mennään sinne. Ja sitten siltä pohjalta. Kivoja pikkuputiikkeja, pupeja tässä, baareja, kaikenlaisia semmosia, oikein semmosia käsityöputiikkeja. Ei meillä päin tommosia saakeli saa olla ollenkaan. Sehän on kauhe pyhä hävästys meillä olisi niitä. Meillähän ne tapetaan jo verolla helvettiin siitä. Niin paljon tommosia pieniä putiikkeja. Talot on hyvässä kunnossa ja semmoista. Kyllä kaikkea löytyy.